Ihan just. Ihan just. Moikka ja tervetuloa Ihmemutsin uuteen videoon. Nyt se päivä on täällä, Tupecon 2017. Tervetuloa mukaan. Tässä lyhyempi, eikö niin? On. Joo, ennakkorannekeet on tuolla. Oh, no niin, nyt ne innostuu. Missä ne on? Yksi vilkuttaa ja sitten siitä lähtee kaikki vilkuttaa. Ripsarit vetää omaa elämää. Mahtuu, hyvä, kiitos. Hei! Moi! Täältä on jengi rysä silleen. Mulla meni sinne päkkärille. No mulla myös kattoo avaaminen. Moi! Mä otan hoitaa pitkälle. Joo. Mikä tunnus? Sillä. Millä me annetaan? Mulle ei ole ainakaan tieto sinä. Laita mulle... tai joku antaa. Joo, no mulla onko... tai eikö ne tästäkin? Ne tulee tästä. Tästä tulee. Mihin ne, missä ne yhdet? Huomasitte varmaan, että ovet aukes. Älkää jättäkö mua! Mihin te meette? Tässä on vielä. Oh. Mä luon itse sen paniikin. Ei ne niinku, jotka tulee tuolta ei huuda, vaan me ollaan niinku. Pari minuuttia, minuutti, ovet aukee. Aika huippuu. Mä oon aivan hukassa. Mä vaan niinku pyörin tuolla sille. Tupecon! Wow, ihan super siisti. Tästä tulee mahtava viikonloppu. Ootteks innoissanne? Yes, mahtavaa. Mitä puoli tuntia? Tuntuu. Kato nyt. Joo, artikulointi onnistui jo nyt. Oiku tässä on viileä. Mikä on jännitystila? Ihan hirveä. Mua jäämään ihan tärisen. Siis yllättävän vakaa on kamerakäsi vielä. No niin. Mutta tota, Iiris, mikä fiilis? Upea, ihana upea. Fiilis. Ihana olla täällä näiden mielettömien aikuisopettajien kanssa. Kuuma hikkinen ja kosteaa, mutta muuten koko Tupecon kuuma, kostea ja nopea. Niin, okei. Kerroitko sä nyt Tupeconista vai jostain sun viikonloppuista? Aikuista pätee tästä kuumat ja kosteat. Mitä minuutti? Kamerat on ohjaa. Tämä on juontaja tuolla.
fotopomppi. Nyt on ne perhoset herännyt. Käsi tärisi. Toivottakaa tervetulleeksi aikuistubettajat! Me ollaan niin, niitä aikuisia. Meitä on täällä jo monta. Meitä on täällä jo monta kyllä. Saanko vielä huutaa tähän mikkiin? Hyvin meni. Jännit ihan sikana, mutta ja jos te kiljutte mulle, niin kiitos siitä, ketkä teki se. Ohjaa vakavin otteen jälkeen vuosikymmenten. Muistavat poikin, muistavat tytöt, muistavat sanat, jotka lausuttiin. Voi kumpa joku, tulisi ja sanoisi niin. Tupekon päivä 1 taputeltu. Huikea päivä. Jalat rakoilla, eli ilman kenkiä kävelmäs kotiin. Oli ihana nähdä teitä kaikkia siellä, ketkä kävi nykäseen mua hihasta. Ja toivottavasti nykäsette huomennakin. Ja lavashow oli onnistunut. Ja se kuuluu niihin hetkiin, joita tulee vain yksi kerta elämässä. Tai siis toivottavasti tulee useampiakin, mutta se ensimmäinen kerta ainakin. Ja tosiaan mulla on jalat rakkuloilla, koska uudet kengät, mutta huomenna jatketaan. Heti aamu 10:00 ollaan Hartwall-areenalla. Ja tosiaan se meet and greet on vielä huomenna kello 13. Ja hyvin onnellinen, väsynyt, hikinen ihme mutsi kuittaa ja kiittää.